Hei vaan teille kaikille, minä olen Janne Nilsen ja tervet lämpimästi tervetuloa tutustumaan Pikkupellontie 14A paritalohuoneistoon, kiinteistömuotoisen paritalohuoneistoon, joka on oikeastaan nyt tai onkin muutto valmis. Siinä vielä ulkotöitä tehdään jonkin aikaa, muutamia viikkoja ja sitten kohde on täysin valmis, mutta sisältä ollaan siis tilanteessa, että voi jo kantaa tavarat sisälle ja alkaa asumaan. Tervetuloa tutustumaan ihan fyysisestikin, mutta tässä kerron hieman kohteesta. Tässä kuvassa näkyy hieman aluetta. Tämähän sijaitsee oikein mukavalla, rauhallisella pientaloalueella täällä Mäntsälän jokiuhdassa. Siihen viereen ympäristöön on rakentunut myös muitakin uusia paritaloja. Ja tämä huoneistohan on oikeastaan mukavaan ilmansuuntaan. Sanotaan tuo piha asettuu tuonne lounaan etelän suuntaan pääsääntöisesti. Ja sisältä tosiaan näemme nyt tässä keittiön, miltä se näyttää. Eli tilava keittiö-olohuoneyhdistelmä. Ja kylpyhuoneessa on myöskin puustelin kalusteet samalla tavalla kuin keittiössä. Modernit laattavalinnat, muutenkin materiaalit ja värivalinnat vastaavat tätä päivää. Siis kaikki kiintokalusteet ovat puustelin, myös nämä makuuhuoneissa näkyvät liukuovikomerot. Toisessa makuuhuoneessa on oikein mukavasti niin kuin molempiin ilman suuntiin ikkunat, oikein valoisa avara kohde. Ja tosiaan ilman remonttihuolia pystyy asumaan varmaan useita vuosikymmeniä, uskaltaisin jopa väittää. Eli tässä tosiaan, ja ledejä, ledivaloja on käytetty aika runsaasti sillä tavalla, että sinne voi sitten jonkun kattovalaisimen tietysti asentaa itse. Sauna on myöskin tyylikäs. Kyseessähän on siis pientalorakennus Lahiin Oy:n rakentama uudiskohde, joihin asiakkaat ovat olleet erittäin tyytyväisiä. Lahin on tunnettu myös laadustaan. Ja tässä sitten hieman saunakuvaa vielä nähtävillä. Erillinen WC löytyy myöskin. Siellä puustelin kiintokalusteet valopeilillä. Ja tässä tämän hetken valmiusastetta ulkopuolelta. Ja hieman aluekuvaa. Toinen puoli tosiaan tuo B-puoli, missä miehet on töissä, niin se on jo myyty aiemmin. Mutta tämä toinen A-puoli, eli vasemmalla näkyvä huoneisto, on vielä myynnissä. Tässä tosiaan kuvaa sitten kotikadulta, eli tosiaan tästä Pellontien kohdasta. Ja siellähän onkin myös kuvaaja kuvissa. Myyntiä hoitaa tosiaan meidän kiinteistövälitystoimisto Remax Eximas. Yhteystiedot tulevat kohta tuohon ruutuun, eli ottakaa rohkeasti yhteyttä. Esittelemme myös yksityisesittelyyn tietysti oikeastaan juuri sinulle sopivana ajankohtana. Käydään katsomassa ja tervetuloa ihastumaan.